Moikka, mä oon Minna Juuliskalta. Kierretään täällä meidän myymälässä ja katsotaan mitä täältä löytyy. Tästä löytyy ensimmäiseksi vähän semmoista perinteisempää, romanttisempaa tyyliä. Siinä on valkoiset jiveovet ja tästä vierestä löytyy vähän modernimpaa sormiuraovea. Meidän kautta saa sitten esimerkiksi laminaattitasoja ja kivitasoja, monen eri sävyisiä ja näköisiä ja kokoisia ja mittaisia. Me tehdään itse täällä liukuovikomeroita asiakkaan mittojen mukaan, eli meillä on paljon erilaisia materiaaleja, levyjä, laseja. Mielikuvitus on rajana näissä liukuovissa, että löytyy sitten vaikka punaista lasia. Liukuovikomerot suunnitellaan asiakkaan tarpeen mukaan, eli esimerkiksi täällä on tankoa laitettu, sitten on hyllyjä, erilaisia laatikoita saadaan sinne. Sitten liukuoviin voi laittaa vaikka myös peiliä, jos haluaa. Kun tarvit keittiön tai muita kiintokalusteita, tuu tänne Juuliskan tehtaan myymälään, niin nähdään täällä. Moi!